kanssa tuossa lippulaivasta ja mä ostin tällaisen pallukan. Tällaisen, tää on tällainen kuminen pallukka tai tällainen. Sitten tää on vähän niinku tällainen jonkun Afrikan tähän tyyppi vähän niinku, mutta tää on niinku kännykkä, että jos laitettaisiin niinku tälleen, nyt lähetään, että se menisi. Ja sit niinku sillä kakka, kun se laitettaisiin tohon, nyt se pallukka laitetaan siis tähän näytön taakse, eli sillä puolella, missä on kuoret, tai no ei sulla nyt ole kuoria, mutta sitten ja sit se niinku pitää sitä sun kännykkää silleen. Nyt kun mä oon esim. Tässä, pitää se itsessään tolleen. Tai no, mä en saa selittää, mutta niinku tää pallukka nojaa vaikka jotain vastaan, että niinku tää kännykkä pysyy pystyssä. Että voi esimerkiksi ottaa joku videon, kuvan, tai niinku jonkun, ja silleen. Ja tossa vastaan tulee taksi. Sitten tässä. Ja nyt tää... Kuulit sä, Novi? En.